Kyllä riittää nykyään, ja nyt on tulossa parinkymmenen tonnin malli. Oho. Kyllä, kyllä. Joo, se on jo ihan hyvä. Hyvä, se missä oot menossa? Rautaanpa. Me tehdään muualla. Meillä on varaa ostaa vaikka mitä. Et nyt mene kuolemaan, jumalauta. Mä hoitelen. Hei, mitä hätää? Sen kaveri on tän katolla. Yksi pääsit sun takaa, kohta. Kattelee sen, kun rupee. Se oli ihan maan tasolta, ei. Se on tässä. Jauni. Hyvä. Yksi on tossa alapuolella. Squad Aitti. Wipe. Se on 2-2. Sulla ei oo enää mitään, äijä. Ei. Okei. 2-1, se yksi on tuolla. Onko se downi? Ota killing move siitä. Se on elossa siellä. Herästää itseänsä just tää kohta. No tossa alhaalla. Ai sä et tappanutkaan sitä? En. Mä intergeittäsin sen. Intergeittää. No. Sori. Ei vahinko killing move. Interrogeittasi siellä meni. Mä heitin sille siis ton termiitin ja et se meni takas downiin. Joo, mä katselin tässä sun. Disco. Noni. Kiva, että saatiin sullekin hyvä mieli.